Moi kaikille ja tervetuloa pelaamaan mun kanssa tänään Sims 4. Tänään me jatketaan täällä Neilikalla. Tutkitaan tätä uutta noituus lisäosaa. Eli tässä on nyt se uusi lisäosa. Maailma. Ja mä asutaan täällä. Tässä on meidän naapurusto. Voitais mennä vähän tutkimaan. Täällä on yksi baari. Täällä olemme. Ihan tämmönen perusbaari. Tässä tutkii tätä ympäristöä. Täällä on auto. Täällä ei voi tehdä mitään. Täällä on tämmönen pikkupolku. Pääseekö täältä? Joo, pääsee tonne. Täältäkin pääsee jonnekin. Tässä kerää samaa tätä rahaa tässä, kun meillä ei hirveästi oo. Joo. Aika tämmönen perus. Peruspaikka, sanoisin. Siellä on meidän kämppä. Joku laituri, mutta sitä ei varmaan voi käyttää. Kyllä, kyllä. Täällä ei oikein mitään oo. Tää menee tämmönen. Katsotaan sitä ihan sen vieressä tästä näin. Sä tuot parit kivet. Nopeutetaan sitä hiukan. Tämä on tämmönen polku. Ja täällä olisi sitten meidän pääkohde. Menemme tuonne. Täällä olemme toisessa ulottuvuudessa. Voitaisiin vaihtaa meidän noita asu. Siitä. Oi, kattokaa, se lentää. Tässä mennään taloa katsomaan ekaksi. Tätä noita taloa. On kaikenlaisia. Täytyisi olla kolme niin kuin, NS-alaa, mihin voi mennä niin kuin noituudessa. Täällä on yksi niistä, eli voi villin taikuuden tietäjä. Mitäs ne muut opettajat on? Täällä on yksi. Käytännöllisen taikuuden tietäjä. Sitten on vielä yksi. Mitäs se nyt on? Täällä. Pysäytään hetkeksi. Naikkonen, köijytaikuuden tietäjä. Mitäs meistä sit vois tulla? Tuleeks meistä keiju? Tyyppejä. Ystävystyks, miten taikuutta käytetään? Kysytään nyt sitten. Tutustu. Wow. Mennään etsimään. Eli näitä. Ei, onko se näitä? Ei. Täällä. Poimi, poimi, poimi. Kuinka paljon piti poimia? Mitään tietoa.
toimita hidut siellä. Kiitos, kiitos. No niin. Wow. Tän kanssa pitää nyt vissiin jutella. Että se auttaa meitä sitten. Työtön. No wow. Olisi ehkä hommata jonkun työn, että meillä olisi rahaa. Ehkä tässä sitten. Epätoivoisuus. Me jutellaan ja jutellaan. Tälläi. Opetatko sä mulle lisää taikuutta? Siisti. Tuolla tehdään. Kysy päivästä. Anna taikajuoma. Ei mä anneta sitä. Jaha, jaha. Mä täältä sitten. Mikä tuo palloro on? Ei siis mikään. Meillä on hätäkin jo. Tuossa olisi tehty ruokaa, mutta ei nyt jaksa käydä vessassa. Itse asiassa tarkemmin suihkussa. Siis nukkuunkin mennä. Tää sääs tommosen. Täälläkin on tämmönen pallo. Henkipallo. Mikä tuo oli? Apuolento. Ei me tommos halua. Saakohan nyt kuin monta? Mihin ne meni? Mä en nyt tajua, mihin ne hukku mulla. Mennään kattoon tätä maailmaa. Tästä me tultiin ja tämä keskiosa on tällainen. Täällä juuri mitään oo. Mä tästä portista. Aha, oltiinko mä siellä? Ei, no oltiin, viihitsi. Missä se nyt on? Täällä. Päästiin puutarhaan. No täällä nyt ei hirveästi oo mitään. Tuolla kivi. Aika tämmönen basic. Mennään takaspäin. Jos mennään tästä tänne. Tämmönen pikku kaupunki. On hieno. Tästä saa. Missä se nyt sluuhaa? Mä oon vähän väsyneet, mä kojaan kestää. Mitä näillä tekee? En mä jaksa. Ei osta mitään. Tänne.
Käppyröiden luuta, taikamoppi. Toivois. Ostetaan luuta meille. Entä täältä? Perhapuseron henkipää. Ostetaan tollan. Oho, enemmän tää. Joku sauva tai tommonen. Ja onks meillä tollanen jo? Ei, ajatakin. Apua, erittäin rahat. Tää kirja pois. Ei. Tätä ei oo mitään ostettu tyyliin. Myydäis jotain. Tule tänne nyt, Naikkonen. Tuo voidaan myydä. Noikin. Tähän näin sammakoilla tekee. Voi risteyttä. Myydään toinen niistä. Joko me voidaan ostaa. Ai sen pallonkin. Ei riitä. Loitsukirja. Ei riitä. No ostetaan. Ei riitä. Pelkkä kirja. Tässä mennä kotiin nyt nukkumaan. Täällä olemme. Mennään nukkumaan. Herätys ja vessaan. Menen nyt vaan vessaan. Suihkus voidaan syödä. Tehdään sen leipä tänne, niin syödään sen. Mitä täällä sammakolke tekee? Katso. Tuotta. Nää ei siis tee mitään. Joku pitää se esillä. Voidaan nyt pitää se, jos siellä voidaan tehdä taikuuksia. Nää. Nää siellä voi matkustaa. Me voitais mennä mun mielestä takas sinne. Tän kiven kanssa. Täällä olemme. Ja me käytiin katsomassa toi portti. Toi portti. Meillä puuttuu vielä tämä portti. Mennään katsomaan sinnekin. Niin. Täällä on kivi. Voitais vähän kaivella sitäkin. Tää on vaan tämmönen taistelukenttä. Eipä tätä nimittäin erikoista oo. Wow, hän meni sinne luudalla. Mitäs me? Jos me tehdään vähän tätä koetta. Saaksi taikuuta tuota hommelia. Kato. Jee. Yeah. Kyllä, kyllä. Täällä on tämä opettaja. Voitko se opettaa meidän jo? Pyrit taikakoulutusta. Taikakoulutus. Saadaanko me sitä? Jee. Yeah. Miks nää on noin päin? Eihän ne niinku... Mitäs väliä sielläkin on? Toi voidaan myydä, 15 ekee. Nousee toi vissiin. Mitäs mennä käyttää toi? Tavoitepiste johonkin. Tää on toi.
Hän loitsii ilman takasauvaa. Kelataan hiukan tota. Ei kestä ihan niin kauaa. Tässä muuta sä haluaisit opettaa meillä halataan. Ollaan hyviä ystäviä, että sä oot opettaa meillä kaiken. Taikakoksen taistelu. Mitäs toi? Mitäs vielä? Pysykö lukea sitä kirjaa? Mitä? Ai, eli se on kirjan sinne, että on maa täällä, selvä. Luepa sitä kirjaa joukosta. Onko täällä liikaa ihmisiä vai miksi et sä osaa? Pankitään kavereita. Sä et oo kyllä kaveri, mutta... Keitä taikajuoma. Eihän meillä oo mitään. Tässä tossa saa jostain keittää, keittämään. Juustomakaronia. Ruokaa, just. Salsa perunoita. Wow. Noidan pata oikein. Kelataan tätä hiukan tota. Nytkö se on valmis toi? Kaikki annokset heitettämä pois. Heitä pois. Heitetä se siihen. Tee koe sitten täällä, kun oot syön. Ja sillä voi tehdä ruokaa. Mä en tiennyt. Nyt sit kaikki tietää, että sillä voi tehdä ruokaa. Vaan yhtä ruokaa. On sekin jo jotain. Keittää. Tuskasta. No. Sikku susat tulee aika. Pitäis kyllä oikeesti varmaan joku työ. Koska. Ei oo rahaa oikein. Voitko mennä nyt kotiin nukkumaan? Olemme täällä. Taas. Olemme ehkä nyt ihan tarpeeksi nukkuneet. Pystyisikö tää kotoa lukee sitä kirjaa? Sen takia voi lukea sitä. Okei. Ei. Mene pois, vampyyri. Tää pitäis kyllä oikeesti pikkuhiljaa rahaa, koska varmaan tulee kohta vuokranmaksu. Mitäs me syödään? Joo. Siinä syödään. Oi, tännissäpä. Meillä on kisuukin. Mihin se kisu nyt lähti? Sinne. No tässä vähän... Katsotaanko elokuvaa.
tän kissan kaa. Tuleski su tänne. Leikitään. Joo, me voitais varmaan jatkaa ensi videossa tästä. Ja jatketaan ensi videossa. Moikka!